Terve! Nimittäin niin onpa puut lähtenyt laanista näköjään aika säpäkkää. Yllätyin ihan. Vitsi kun takajarrut jäi pidätettyäs. Jääp uliso. Tuossa on jotain puita niitä, niin minä arvasin, että ei kukaan niitä tajua ottaa. Kyllä ymmärräkään mikä kasa se siinä oli, ihan kuin tuluva olisi tuonut perään. Siitäkin on lähtenyt. No oli vasta minun mielestä eilen saanut tämän niinku tänne tuohon 2 notkelemaan tuohon hiekkoon vähän se, että uskaltaa yli ajoa. Ne on varmaan koko yö ajanut niitä, kun se kai UPM:llä joku rahtori vaihtuu, niin kiire ollut saada pois. Niin on kyllä hyvä, että on. Tämä laani on tyhjä, ei oo mitään. Minä jännitin tänne ajoa aatella, että hitto jos pitää ruveta pakittelemaan ja tullaan rekka perässä niin semmosia, mutta eipä tänne tule ainakaan ennen. Että tuossa toisessa laanissa näkyy jotain puuta oleva ihan pikkusen. Tässä oli se rypypaikka. 30 senttiä lälliä tuossa irtomuota, niin äkkiä se jäättyy. Vähän polkemassa kävi ja tuossa oli toinen pien löllö kohta, mutta se ei ollut pahaa kyllä. On se pikkusen niinku jälkeen jättänyt. Siitä vaan on matala aato, mut silti piäs. Joo. Siinä on tommonen ihme rankaläijä nyt sitten. Tuohon jääty tuommoinen. Mitä muuta ei joku tuommoinen läijä. Siinä on huopoa. Se on niinku, se on energiapuuta tuo. Joo. Tästä on lähtenyt kans kaikki. Onpa hyvä juttu. Tosi hyvä juttu. Tämä tie niinku, tämä tie mitä tehtiin kesti niinku 100% ajoa koko ajan. Ja sitten tuo pätkä tuolla metässä, niin se ei sitten et kestänytkään, kun oli semmonen notkelma mihinkä oli niinku metästä otettu niinku sitä ketunmultoa vähän täytöksi, niin sehän meni satteelle, kun se oli semmonen notkelma niin ihan löllöksi. Se kerkes ensin jäätyä, mutta sitten satoi viikon vettä, niin se suli. Mutta tämä ei muuttunut miksikään, edes sillä vesisatteella. Ihan on kuin syvä jäädytetty tämä. Tähän vois nyt tuo murskittaa, mutta kun ei tänne oikeastaan tarvii ajella, niin kuin ei tähän tarvii se. Mutta vois sitä kyllä oikeastaan ottaa. Niin. Tästä eteenpäin kyllä kestää jo hyvin niin tämä niinku. Tai kestää se muutenkin, mutta se tuo, että olisi pinnassa ja ottaa semmoista vähän karkeampaa, että en mä heti vesisatteella ruikuliksi. Ratsastuskäyttöönhän tämä tässä joutuu tämä tie, että ei tälle ole muita operaatioita ennen tässä. Mukava se on, kun on rajalla tie. Hyvin kyllä jääty. Ei voi kuin ihmetellä miten hyvin tuo tie jääty. Vaikka niin. Oliko se niin kuiva rummoltaan sitten, mutta eihän se kuiva tie jäävykään. Se pinta vaikutti sillä, että se on niin löllö, että eihän tuo ikinä asetu, mutta se asettu hetkessä, tuo alapia justiinsa. Ai et. Niin vaan tuli tie tehtyä. Tässä valluu vähän vettä, tuolta on niinku haasto tälleen. Niin tämä ei ole pahin kohta, mutta tuossa vähän ylempänä. Niin siellä on varmaan niinku lähde. Niinku siellä on aina niinku vettä. Ja oli jo silloin, kun tätä tietä ei ollut tehty, kun tässä on semmonen yksi polku tuonne läpi tuonne naapurin puolelle. Tuolla. Ja tässäkin, niin on joka kupurassa on vettä. On se nyt jäätynyt. Tässä on jossain varmaan joku vesipaikka. Pohjavesiähän ne on. No, pitäis tehdä kaivo, mutta ei tiellä ole niitä juomamiehiä. Hevosta sais juottaa, kun ratsastusporukka jos tekis niille kaivo. Joo. Ei tässäköhän aio tuota toista tietä poikki. Onkohan tuollakin on joku ajellut aatalla. Tämän verran on lunta. Tässä ei ole lannaitu millään vehkeellä. Akku ryystää varmaan.
semmonen 10 senttiä. Jääpiköhän akujäljet tämmöisestä. Tuossa on semmonen arkapaikka. Käydäänpä kahtomassa. Onko lanattu tie? Ei. No ehkä siinä... No ollaan se muovara 14 senttiä. Vai 5. Ei kun se taisi olla 16. Tossakin näkyy takajarrut sujoksi ottaa. On huomannut nyt on ruvennut oikea jarru loimaan enemmän lukko kuin vasen. Ja kylläpä tässä uskaltaa ajaa sitten. Eikä se tuo pehmeä lumi mitään. Ihan vaan mielenkiintoista. Sitä vaan aina näyttää joskus tuonne kuskin päälle, että hirveä pappi on tossa. Eli tuo on joku 8 senttiä tuo pappi. Oi, oikein tömähti kun on jarru päällä. Joo, täällä on luminen mehi. Kuusi ja puoli on pakkasta. Tässä on joku muu aaton pohja ottanut kylläkin, niin kuin on jälki. Joo. Olipa hyvä. Siitä tullaan vielä rahaa. Toivottavasti tullaan sen verran, kun pitikin tulla, kun myyjä sanoi, että se laittoi... Laittako se nyt 2/3 vai 3/4? Jommin kummin. Silloin alun perin tuosta puukaapasta, kun puut oli laanissa, ei siis etukäteen. Mutta se sitten sanoi, että katsotaan sitten, kun vaikka moton mitalla on tehty, mutta se kuulemma niinku aato vielä punnihtoinen, vai tehasko se punnihtoinen erikseen, että ilmeisesti moton mittaa esinetilanteessa luotetaan. Niin sitten saa sen lopun sen mukaan, että paljonko niitä puita sitten oille. Mut siitä jäi silloin puuttumaan joku, ehkä vähän, olisiko vain jo 15 tonnia. Tässä on enemmän kyllä lunta, ihan varmasti. Oh. On huomattavasti enemmän tiellä. Tässä kohdassa olisi vähemmän. Se noista puista saattaa tulla tuot, kun välillä tuuluu. No, pehmetä huttua se on. Jopa akku kestää sen. Kun vaan nyt ei mene jonnekin joku kolo ihan täyteistä. Onpas tiellä liikennettä. On kuin Lontoossa, isä sanoi ennen. Liikennettä on kuin Lontoossa, kun otettiin, että pääsis liikkeelle. Tesloja menee oikein jonossa. Hyvä. Mitäs muuta kuuluu? Ei kuulu kyllä mitään. Kovin on hiljasta siellä päässä. Se on huomenna uuden vuoden uatto. Ruppaa olemaan tämän vuosi taputettu. Ei voi ennen pelastaa. Jos on mennyt vituiksi tämän vuosi, niin huomenna ei. Eikä tänään ennen ei kyllä muuttua mitään. Se on ihan turha yrittää. Mut sitten on uusi alku. Uuden vuoden lupauksia. Niitä on mielessä aina vaikka kuinka paljon, mutta niistä voisi tehdä ihan oman videon kyllä. Mut turhasta on kyllä luvata. Itse asiassa semmonen kävi mielessä mulla, että jos ruppes ketoilemaan, kun on vähän ylipainoa, tai no on ylipainoakin, mutta joulumässytysten aikaan tuli niinku 5 kiloa. 4 tai 5 kiloa ylimääräistä. No ei se paha oo, se lähtee kyllä äkkiä pois vaikka kuinka muullakin tavalla, mutta ruppes ketoilemaan, niin ois kyllä hyvä. Tuosta minä menin ja tuolta ympäri tuli. Tässä ajana joku oija. Keli yllätti autoilija. Siitä on sukeltana tuonne. Ai Pekka. Ai.
Ei ole nimittäin ilman vaurioita tuosta se levitty. Tänä päivänä oli niin tuoreet jäljet. Hän voisi tehdä uuden vuoden lupauksen, että älä aja ojaa ennen. Ainakaan tänä vuonna. Tuossa kurvissa kyllä. No ei ehkä nykyään paljon autoja ojia, mutta tuo mutka oli ennen aikaan paljon jyrkempi. Silloin kun tämä oli vielä soratie. Kyllä siinä aika usein oli niinku karana hanskasta autoja. Mutta on se mukava kun on lunta. Tämä enempää kyllä ei oikeastaan tarvitsisi olla, mutta nyt se tuntuu talvelta kun oikeasti on lunta. Joo, tästäpä tuli tämmönen yhden klipin video sitten oikeastaan. Ei oo mitään sensuroita vuonna. Joo, se ruppetas uudelleen satamaan lunta. Ovi open, pikku ovi. Oho, jäädä suunta. Eteenpäin piti lähteä. Noniin. Ja ovi. Eikö lähde kiinni tulemaan? On kumma. Mikä se? Ei. No on perkele kumma. Onko tämä... Joo, se oli tuo... ei ollut tarpeeksi syvällä tuo auto. No nuo silmät tuossa. Siinäpähän sullaa. Tämä oli jo tiellä, mutta ajoin takaisin. Siellä kai. Nonni, heippa, ei tässä muuta.